Moikka. Mulla on tänään tällainen ihana vierailava tähti tällä. Ja me ajateltiin, että tänään vähän kertoo meidän viime viikkoisesta rakenneutrasta. Ja Eetu oli siellä mukana, niin sitten sen takia Eetu on nyt kanssa tässä sit kertomassa. Plus Eetu muistaa kaikki yksityiskohdat paljon paremmin kuin mä. Mä vaan katsoin, että oli otin sitä videoa. Ja eli mä otin maanantaina siellä, melkein tasan viikko sitten. Tää on sunnuntai siis. Ja mua ei ainakaan ihan hirveesti edes jännittynyt sen, mitä nyt maha oli aamulla vähän sekaisin, että se ehkä niinku alitajuntaisesti jännitti, mutta muuten ei kyllä, että mulla on ainakin aika varma olo. Jännittikö sua? Ei, mä olisin jännittänyt kuin kivoja asioita. Ja tietysti se, että mahdollisuus selvittää se, että kumpi sieltä tulee, niin totta kai sitten vähän mietityttiin. Niin, mutta ei me tiedetty, että siis halutaanko me edes tietää? Niin. Kaikki kysymme, että no mennättekö te kysyä, että kumpi tulee? Mutta ei me oikein oltu varmoja vielä sitten niinku aamullakaan. Siis mehän sovittiin niinku yhdessä sillain, että, että arvaille ei lähetä, tai sanotaan kätilölle, että ei arvaa, mutta jos nyt selvästi näkee, niin sit saa kertoa. Ja kyllä se sitten aikaisemmin. Niin kyllä se ei tarvinnut arvaa. Se oli vielä niin, että kun se kätilö kysyi, se oli aika siinä loppuvaiheessa, että kyllä niin, että haluatteko te niin kuin tietää. Ja sitten mäkin olin vähän silleen, että no jos se nyt näkyy, että no käydään nyt katsoa tuosta vähän. Sitten se meni tälleen. Sitten mä ajattelin niin kuin mielessä ennen kuin se kätilö sanoi mitään, että no, että jos se ei tosta nyt niin kuin näe tavallinenkin. Niin, tai kun se ilmoitti, että tosta nyt noi sukupuolielimet on. Niin. Mä totesin saman tien, että no ei tarvitse arvata, että kumpi niin. Tulee. Ei tarvitse arvailla. Elikkä meille tulee pieni minipoika. Ja en mä tiedä mini, mutta poika kumminkin. Ainakin vielä se oli mini. Niin katsotaan, kun jättiläiseksi kasvaa niin. Täällä. Ja ollaan tietty ihan super onnellisia. Eetuhan sen tiesikin jo. Sähän olit koko ajan ihan varma. Että no joo, kun meillä on vähän semmoinen poikin sikiävä suku, niin kyllä mä oon aina ollut varma, että mun ensimmäinen poika. Mutta seuraava sitten tyttö. Tai poika. Kaikki kelpaa. Kaikki käy, kunhan terve. Ja nyt rakenneutrassa ainakin, koskaanhan ei voi tietää, että onko se vauva sitten, kun se syntyy, että silloin kaikki hyvin, koska voihan tässä niinku vielä myöhemmin tulla jotain, ja on aina asioita, mitä en näy siinä ultrassakaan. Mutta paljon pystytään myös siitä näkoimaan, ja nyt tässä rakenneutrassa oli ainakin kaikki hyvin. Mitä kaikkea sinne edes mitattiin, päätä ja tässä mitattiin ja mitattiin, mutta siinähän siis Ensin katsottiin sydämen toiminta, että siellä on kaikki kohdillaan ja veri virtaa oikeaan paikkaan ja kaikki menee. Se on muuta siistiä, miten hyvin näkyy noissa nykyultrissa. Ihan käsittämätöntä. Se oli siis käytännössä kasvon piirteet ja kaikki muut näkyy ihan niinku. Niin näin, ja huuletkin näkyy siinä semmoisessa sivukuvassa. No. Siis tossa katsotaan tosiaan, kaikki rakenteet on kohdillaan. Siellä katsotaan sydämen toiminta, sitten katsotaan virtsarakko, pää. Että aivot on muodostuneet oikein ja siinä on pikkuaivot ja kaikki muut on kohdillaan, mutta sitten mitat, mitä ne otti, sitten niin ne otti paljon. Siis no mitat ne otti, pää halkasi ja pikkuaivojen niin kuin se halkasi ja sitten toi koko kropan ympärysmitta, reiden pituus. Ai niin, 3 senttiä. Joo, reiden pituus oli 3-4 senttiä ja sitten siinä otettiin vielä joku 5. mitta. Mutta niin, ja sitten siinä katsottiin tosiaan kaikki, että kaikki luut on oikeassa paikkaa suoria ja mitäs muuta. Niin, ja kaikki oli hyvin. Niin, kaikki mikä käytiin läpi palvelua. Niin. Ja se oli ihan siis 1,5 tuntia me katsottiin ja hyvä leffa. Itse asiassa vähän enemmänkin. Mun mielestä meni melkein varmaan kuin 35 minuuttia. Niin. Ja se oli ihana, kun se jossain vaiheessa sanoi, että se nyt vähän on huonosti, siinä sitä päämittaa ei taidettu saada kauhean hyvin. Pikkuaivojen mittaa. Niin, kun se oli jotenkin silleen niin kuin niistä tälleen. Ja sit se vaan, että sä joudut nyt makailee siinä vähän, kun mä oon silleen, että mä voin makaa tälle koko päivän katsoa sitä. Se oli ihana, kun tosi monessa kohtaa huomasit, kun se liikkuu se vauva siellä, kun menee kädet tälle, se nosti puntiin. Ja valtava hauis. Tietenkin. Mutta ei ihmekään, että se tuntuu jo niin vahvasti. Et nyt varsinkin tällä viikolla on huomannut, että oikeasti niinku myllertää koko maha oikein. Nyt säkin oot nähnyt, että et vielä osaa tuntea käden. Mutta ei siis iso vielä ole, että se oli 400 grammaa. Nyt. Ja mitä se on jotain 20 senttiä pitkä? Vajaa 20 senttiä, kun tossa ei sitä koko kropan mittaa saada, vaan se niinku lasketaan niiden palojen kohdalla. Niin. Kaikki oli itse arvoisia. Ja oli ihan superkiva kätilö ja joo. Tosiaan niin siinä ei ole lääkärin lainkaan mukaan tossa rakenneultras. Ellei sitten ole jotain, että ei saada selvä, niin sitten kutsutaan lääkäri, mutta kätilön kanssa pääpiirteitten tehdään.
Nyt voi rupea hamstraa vaan kaikki söpöjen poikien vaatteet. Ei mitään se niistä, vaan kaikki peike ja... harmaata ja valkoista. Ja... harmaata, valkoista ja peike. Joo, mä oon vähän värit. Oot säkin ehkä joku. Nyt pukeudutaan mulle pilkkejä. Niin, ei ole mitenkään tarkoituksen mukaista. Tää kyllä muuten menee ihan väärin, mutta ehkä hyvä vaan, että hämätään vähän. Joo. Mut kyllä, se oli ihan superkiva. Ja seuraavaksi, nythän ei oo niinku enää mitään ultri, ellei sitten tuu jotain. Niin, kyllä me varmaan käydään sillä yhdessä. Niin, sen saa yksityisemmin 4D. Saa parempia kuvia, kun nyt oli vähän semmosia, että ei niin. Koko vartalokuva ei ollenkaan, oli kauhean semmoset detaljikuvia. Mutta en mä tiedä, saaksin 4D-säkään enää. No sinähän saa sen koko, 4D-sä saa sen niinku niin, se ihan näkyy. Mallinnuksi. Niin, mut ei siitä saa sitä koko settiä, koska eihän sitä millään saa niinku yhteen kuvaan, kun se on niin iso. No saa sen kauempaa kuvaa. Maha kasvaa samalta. Niin. Mut joo, ois se kiva se 4D käydä. Vaikka sit siitä näkee jo melkein minkä näköinen se vauva. Niin. Mut kyllä sitä käytännössä odottaa ja sitten seuraava mahdollisen lapsen rakenne ultra, koska tossa näkee ensimmäisen kerran, että se on oikeesti niinku ihminen. Niin. Kun se eka ultra, missä oltiin se, missä mäkin olin se varhaisultra, niin siellä se oli vaan semmonen niinku niin, se pää ja vartalon muodostuma. Minkä kokoinen se oli silloin? Ja se oli pari senttiä. Siis se oli silloin 3 senttiä. 3 senttiä. Joo. Pää. Niin, ei se näytä vielä ihmiseltä. Nyt se on jo ihan ihminen, sormet ja varpaat ja kaikki on tallella ja hän nyt siellä kehittää hermostoonsa. Et ymmärsin muuten senkin, että potkut johtuu siitä, että hermosto kehittyy. Niin. Sykki. Mutta kyllä sen on pakko kääntyä siellä myös niinku kokonaan, koska se välillä tuntuu niin muljahtelulta. Kyllä se ei voi lähteä pelkistään jaloista ja käsistä sellaista. Nyrkkeily. Nyt ne vaan vahvistuu. Nyt odotellaan sitten, se kasvaa. Nyt mulla on niin hyvä olo, että tässä on just kiva olla. Saa nähdä miten se loppukolmannes sit, mut nyt vaan käydään neuvolois ja odotellaan heinäkuuta. Niin. Jännittävää. Nautitaan kasvamisesta. Niin. Jännittävistä ajoista. Mut joo, sellaista. Ei meillä oikeastaan ollut, kun ei ollut mitään dramaattista, niin ei oo mitään semmoista, mikä on hyvä juttu. Kaikki meni tosi hyvin ja ollaan pelkästään iloisia siitä, mistä ollaan tosi kiitollisia. Ja nyt sitten tosiaan paljastettiin. Mietin pitkään, että vitsi, että olisiko pitänyt vaan pitää salaisuutena, mutta toisaalta ei sillä ole mitään väliä. Se on ihan sellainen sama, että tietääkseni itse ja kyllä en mä olisi sanonutkaan pystynyt pitää sitä salassa äitiltä ja kaikilta perheiltä. Niin oli. Mutta sitten Eetu oli jo kaikille silleen, että no, kyllä sen kuvista näkee, että niin, ei me kerrota, mutta kyllä sen kuvista näkee, niin aika vaikea arvata sitä. Joo, ja kyllä mun puolella ainakin on kaikki arvannut sen poika. Niin onkin. Sun puolella kyllä kaikki on arvannut. Ne tietää. Mulla on tosi moni arvossa, että toi sun tyttö, mutta mummu taisi itse asiassa sanoa, että poika. Mummu oli meidän. Hyvä, mutta kivaa seuraavaksi neuvolakulmisia tai muuta. Juu. Hyvä. Moro.